Tällä viikolla grillimaisterileirillä. Mä näin semmoista tuntaa, että makkarat oli pikajuoksemassa tuolla stadionilla. Maalikamera kuvasi, ne kaikki oli samannäköisiä. Kokelaat joutuvat uusien haasteiden eteen. Näytäpä nyt, miten sytyttäisit grillin. No, eihän sinä nyt ensimmäiseksi grillausnestettä laita. Et edes aukee. Johtuisiko se siitä lapsilukosta? Rankat treenit panevat fysiikan koville. Nokki katki! Nakit silmillä oli kielletty liike. Ja heikoimmat lenkit paljastuvat. Jotain porukkanaa siellä silmillä. Kuka selviää leirin loppuun? Kuka saa grillimaisterin himotun tittelin? Lidl etsii Suomen ensimmäistä grillaustieteiden maisteria. Lisätietoja lidl.fi.